No, nopeasti omasta taustasta, niin se on aika tyypillinen elokuvan tekijätausta tällä hetkellä, mikä Suomessa, että ensin on käynyt semmoisen joku matalamman asteen koulun, toisen asteen koulun, jossa saa niin perusteet ja yleiskäsityksen siitä niin alasta. Mä kävin Kokkolan aikuiskoulutuskeskuksessa semmoisen mediaassarikoulun. Ja sitten menin työharjoitteluun Helsinkiin ja se oli todella hyvä jakso, että tämä on kuitenkin sanotaan, sitten käsikirjoittaja tai millä alueella tahansa, niin tämä on niin kuin erittäin käytännönläheinen ja käsityön perustuva, kognitiaan perustuva ammatti. Että vaikka tätä opiskellaan opistoissa ja yliopistossa, niin tämä ei ole akateeminen tai teoreettinen ammatti, vaan tämä on niin kuin puhtaasti käsityötä. Se on niin, vaikka sitten käsitellään niin tekstin tasolla asioita, niin kuitenkin se tapa tehdä näitä asioita on lähellä käsityöläis- ja ammattiakateemista osaamista. Sitten se työharjoittelu on ollut tosi hyvä, mutta oli vaikeuksia saada töitä ja tein kaikenlaista muuta työtä siinä. Kun muutin Helsinkiin ja sitten hain teatterikouluja taikkielin nykyisen Aalto-yliopistoon. Pääsinkin 2004, josta sitten valmistui 10 vuotta myöhemmin 2014. Aika pitkään kesti, mutta kouluaikana sitten tein hallitselokuvia, sitten tein yhden puolituntisen elokuvan koulun ulkopuolella työryhmän kanssa, jonka kanssa sitten 2008 ja heidän kanssa sitten edelleenkin työskennellään, vaikka oli samalla ryhmällä, ydinryhmällä tehtiin tämä Hymyilevä mies. Me olemme lyhäreitä sitten puolituntisen elokuvan, sitten lopputyö oli tunnin mittainen taulukauppiaat ja sitten tämä ensimmäinen pitkä elokuva oli sitten 1,5 tuntia. Että silleen niin kuin hyvin askel kerrallaan, että siihen pitkään elokuvaan arvaisen tekemään niin kuin ylmintään. Hyvin tyypillistä on se, että on käynyt niin koulu mahdollisesti kasvukoulua ja sitten lyhyt elokuvien kautta tavallaan saanut joku, jonkinlaista uskottavuutta. Sitten aina helpommin voi lähestyä kaikkia rahoittajia. On sitten käsikirjoituksen tai valmiin lyhyt elokuva tai jonkun semmoisen avulla, niin kaikki semmoiset, mistä voi saada niin jotain huomioon niille, kaikki testaajat sun muut, ne on tosi hyödyllisiä, koska ne auttaa sitten myös niin avaamaan ovia. Jos on vaikka elokuva saanut Tampereen lyhyt elokuvajuhlille, joka on tosi iso juttu, niin sitten sen myötä sen on saatu joku rahoittajat nähdä ja innostua, niin saattaa ottaa yhteyttä itse. Tai sitten jos lähestyy jotain tuotantoyhtiöä, niin se on helpompi kuin jotain todistetta sinun omasta osaamisestaan. Siinä niin tavallaan, vaikka koulut on tärkeitä, niin se oppii hirveästi, mutta tavallaan tutkinnot ei sillä tavalla määrittele sitä osaamista, eikä myöskään sitä uskottavuutta sille osaamiselle. Tietenkin määrittele sen, että on kiinnostunut ja on tavallaan saanut aikaiseksi, ettei nyt ole ihan niin random hahmo, mutta ne valmiit työt on niin tärkeitä. Ja myös sen osaamisen ja oman ammattitarpeena tekee niin oikeita. Loppuun asti saattaa sellainen. Tuossa silloin oikeastaan, kun me tehtiin se puolituntinen lyhyt elokuva tuo kaupunkilaisia, niin siinä silloin ruvettiin kuvaajanaan puhumaan semmoisesta elokuvan tekemisestä, mikä niin kuin vähän niin kuin jokkarin ja fiktion raja pinnassa se oli aina niin kuin, se on ollut oikeastaan niin kuin koko elokuvan historian ajan semmoinen yksi suunta, että on ollut semmoinen niin kuin iso studioelokuva ja sitten on olemassa semmoinen niin kuin
ihmisläheisemmin niin kuin läheltä ihmistä ja tavallaan seuraava eikin semmoinen spektaakli omainen. Tämmöiset koulukuntaerot on niin ollut aina olemassa ja mua on kiinnostanut sitä aina se ihmisläheisempi semmoinen niin oikeasti tavallaan maailmaan tai ihmisen käyttäytymiseen perustuvaa elokuvakerronta. Ja sitten se tuntuu, että se kaupunkilaisen ja lyhyt elokuva siinä eka kertaa jotenkin onnistu siinä, että se käsitteli kahta semmoista kokkulalaista, joka on muuttunut Helsinkiin, jossa oli vähän omaa elämänkerrallisuutta, pystyi sinne sotkeen sekaan ja sitten siinä on somalialaisen käsikirjoittajan tekemä, että toinen henkilö oli somalialainen, somalialaista Helsinkiin muuttanut ja näiden kahden yhteen törmäyksestä siellä Helsingissä. Mutta sitten siinä vaan kuva, joka puhuttiin, niin sitten haluttiin aina mennä niin tavallaan ei studioon, ei rakentaa eikä valaista vahvasti, vaan mennä niin enemmän lokaatioon sinne, missä ne asiat oikeasti voisi tapahtua ja ikään kuin löytää sen niin kuin maailmasta käsiin se ilmaisuvoima ja se elokuvallisuus. Ei semmoista niin kuin rakennettua isoa studioon tekemistä. Osittain myös siitä syystä, että niillä resursseilla, joissa Suomessa pääosin ollaan tehdään, niin siihen palaan, että saadaan vähän halvan näköistä amerikkalaisten kopiointia. Mutta se oli kiinnostavaa, sitten se oli myös, meillä oli siinä niin kuin siihen koulukuntaan liittyy, että sitten usein saadaan käyttää niin amatöörinäyttelijöitä, ei näyttelijä esitä jotain tiettyä ammattia tai henkilöä, vaan pyritään löytämään niin oikeasta elämästä sellainen henkilö, joka vastaa sitä meidän kirjoitettua henkilöä. Ja se on minusta todella kiinnostavaa, koska sit se, myös se oikea henkilö usein pakottaa, se ei osaa näytellä niin kuin tiettyä hahmoa, vaan se pakottaa siihen hahmoon niin kuin moniluotteisuutta. Kerroksellisuutta silloin se perustuu niin oikeaan henkilöön, eikä vaan meidän mielikuvaan. Roolihahmo, joka helposti on vähän kapea. Ja meillä tietenkään Suomessa ei ole somalialaisia ammattinäyttelijöitä vielä, joten oltiin tavallaan pakotettukin löytämään hahmoja siellä kentältä. Ja sitten skauttaatiin löytyi tosi hieno tyyppi, semmoista somalitaapista, Omar Kappi. Tuntuu, että meillä heti kun synkkäsi sen kauden puhua kaikista asioista. Se oli paljon nuorempi kuin se meidän kirjoittama henkilö, mutta se tuntui niin oikealle tavallaan, niin että tämmöinen tyyppi sen pitäisi olla. Niin sitten me muokattiin käsikirjoituksessa sitä henkilöä Omarin oikeaan hahmoon. Suomalaiset näyttelijät oli isolta osin siinä sama näyttelijä kuin Kymylässä miehessä Jarkko Lahti. Hän oli näyttelijä, mutta toisaalta se Jarkko oli Kokkolasta, että siinä oli semmoista tavallaan niin se hahmo oli Kokkolasta. Mä koin, että se sopi siihen hahmoon mun tosi hyvin. Mutta sitten se oli jännä, että ohjasin sitä, että ohjasin oikeastaan sitä tyylillä, että Jarkko teki sitä. Vähän sitä realismista niin kohdettua, vähän hassua, vähän hauskempaa. Mutta sitten kun me leikattiin sitä, niin mä tajusin, että oikeastaan se taso, millä ne somalialaiset näytteli, varsinkin se Omar ja sitten se lasta ja sitten se nainen, joka on pienessä lasta. Ja siitä sitten innostuttiin oikeastaan, että tämä on se suunta, mihin me halutaan mennä vielä voimakkaammin niin amatöörikästiin, niin vielä voimakkaammin sinne niin kuin ihmisten keskellä. Ja myös neljän ruuhkassa metroaseman kuvaaminen ja erilaisissa kaupoissa ja muissa kuvaaminen tai bussissa, niin se oli niin paljon helpompaa kuin mitä me oletettiin. Ja sitten se oli ihanaa, että siellä oli aina niin elämää niissä paikoissa, mihin mentiin. Ne ei ollut sellaisia kankeita avustajaroolisuorituksia, joissa henkilö kävelee niin käskystä vaan poikki. Ja niin helppoa kävely meille onkin, niin sitten elokuvassa, kun kuvataan, niin usein näkee, että jotenkin jopa kävely on vähän kömmelä. Niin
Ja sitten se loppu taulukauppia töissä toisesta kokonaan amatöörikästingillä kokonaan niin kuin lokaatiossa tehty elokuva. Ja sitten päästään varsinaiseen aiheeseen, eli sitten tähän myyvään mieheen. Ja siinä olikin sitten semmoinen ongelma, kun koettiin, että me osataan niin kuin, tämä juttu, että me osataan ottaa niin kuin, löytää oikeita henkilöitä. Me osataan niin kuin, sekä kuvata että ohjata heitä niin, että me saadaan se tavallaan niin kuin, näyttämään oikealta eikä huonompi näyttämiseltä. Ja me tykätään niin kuin, siitä, että me ei niin kuin, lavasteta sitä todellisuutta, jota me kuvataan, vaan me pyritään löytämään sitä todellisuutta niin kuin, oikeista paikoista ja semmoista niin kuin, poettista realismia niin kuin ranskalaisessa 20-luvulla nimessä, niin osattiin niin käyttää hyväksi sitä arkipäiväisyyden ja semmoisen niin kuin arkisten paikkojen runollisuutta ja moni-ilmeisyyttä, että sitä niin kuin, siitä saatiin semmoista niin kuin, käyttötavaraa meidän elokuvallisuudelle, että se ei ole aina niin kuin meidän mielikuvitus, joka me sitten niin kuin rakennetaan sinne lavasteesta ja näyttelijöiden näyttelijöiden. Mutta sitten mä sain tuosta kymmenellisestä viestikäisestä tässä ensimmäinen kysymys on, että miten alkuidea syntyi. Niin palat siihen ennen elokuvaa, ennen sitä ideaa. Kaikki, maailmassa aina kaikki liittyy kaikkeen. Niin. Tämä taulukauppia sai hirveän hyvän niin vastaanoton ja sitten se palkittiin Tannisen elokuvaikuvallisen opiskelijasarjan parhaana elokuvana. Ja siinä osittain se pääpalkinto on, tai osa palkinnosta on se, että ne lupaa ensi-iltapaikan siinä heidän virallisessa ohjelmistossa ekalla pitkällä kauppailla. Ja se oli niin kuin, tietenkin aivan mahtava tilaisuus. Tuntui silleen, että hei, ihan sama mitä tekee, niin ne näyttää, että siellä päästään sinne taas. Ja mahtavaa. Mutta sitten mä tulin niinku kotiin ja se vähän alkoi innostua sinne laantua ja oikeasti piti alkaa sitten tekemään sitä leffaa. Mä olin saanut hyvät apurahat ja muut tavallaan just, että siellä oli taulukauppia ja aiempien töiden niinku kustannuksella ja ansiosta. Ja sitten monissa lehdissä povattiin niinku melkein joka vuosi joku ohjaaja nostetaan tulevaksi Suomen elokuvan toivoksi. Näin, ja sitten se oli niin kuin, saman aikaan, kun se olikin niin imartelevaa, mutta sitten sitä alkoi tulemaan semmoinen kauhean ansa, että nyt pitäisi lunastaa kaikki nämä odotukset, joita ikään kuin on tahtomatta niin kuin luonut tai että niitä tuntuu niin kuin olevan. Ja ei niitä mielellään halua niin kuin alaskaan ampua, koska tietenkin haluaa olla tulevaisuuden toivo, mutta se aiheutti sille käsikirjoittamiselle sitten semmoisen niin kuin ongelman, että mä en enää niin kuin, vaikka se taulukauppa kyllä mun mielestä niin kuin onnistunut lopputyö, niin mä en itse ollut kauhean innoissa, mä koin, että me niin kuin menee sinne jotain, se oli aika synkkä, se piti olla komedia, mutta sitten tuli silleen, että osa mielestä on ihan saatanan synkkä. Ja osa pitää sitä edelleen komediana ja tai näkee siinä myös hauskuutta tai huumoria. Mutta mä en ollut silleen niin vakuuttunut siitä, että mä olisin halunnut jatkaa puhtaasti sillä tiellä. Mutta sitten kuitenkin se isoin ansio oli tullut sillä elokuvalla, niin sitten mä koin, että mitäs nyt, jatkanko mä tohon suuntaan, koska sieltä tuli tavallaan kehuja, vai pitäisikö mun nyt miettiä niin jotain, mitä mä niin oikeasti itse haluan ja minkä takia mä nyt tätä alun perin tein. Ja silloin oli vielä se taulukauppa osui semmoisen aikaan, että oikeastaan sen ja sen jälkeen tuli hirveästi semmoisia samanhenkisiä elokuvia. Jos tiedät, että semmoiset belgialaiset Darden veljekset, niin niiden elokuvien ne olivat aivan mahtavia elokuvia, mutta niistä matkittiin usein sitä muuta kieltä tosi vahvasti, joka oli just dokkaa ja fiktion välimaastoa, joka on siis äärimmäisen kiinnostava aihe, mutta se on niin kuin
siitä tuli vähän semmoinen niin kuin tyyli. Se oikeastaan se asia, että ei, se ei enää ollut tavallaan niin kuin sisältöä, vaan se oli vaan semmoinen ulkoinen kuori. Tapa tehdä asioita, että ne ei oikeasti ollut käsitellyt sitä yhteiskuntaa tai ihmisiä niin syvältä kuin mitä ne Daredevilistä elokuvat. Mulle tuli myös vähän semmoinen niin vastareaktio, että ei vittu, nyt tää on tämmöinen niin trendijuttu ja näin, että mä en niin haluaisi tehdä tätä nyt oikeasti jotain niin kuin muuta, ja sitten kirjoitin itselleni niin kyllä se kirjoita hauska elokuva. Ja sitten kun rupesin kirjoittamaan samaa, mitä mä tein, niin ne kaikki ne pelot ne tavallaan niin kuin oli siellä taustalla, ja sitten jotenkin se ajatus, että kannisin ensi illasta, mikä oli ollut siellä pieno, niin sitä oli tuollainen kauhean mörkö. Että on niin kuin tavallaan pöytä katettu ja sitten sä tuot sinne niin näytettäväksi jotain, ja sitten se joku sellainen niin kuin, tässä tämä nyt on niin kuin taulu, jota olette odottaneet 5 vuotta. Ja vaikka sitten kuinka ajattelee, että tätä ei saa miettiä, täytyy vaan tehdä itsestä käsin, niin kuin aina täytyy tehdä, että nämä on ilmiselviä totuuksia, nämä on mantroja, joka lukee jokaisen käsisorvaan alussa. Ja se on ainut tapa oikeasti työskennellä ja olla persoonallinen ja työskennellä itseänsä kautta. Ei niin, että pyrkii olemaan persoonallinen. Mutta sitten siinä on se hankaluus, että kun yrittää kirjoittaa jotain heti niin persoonallisesti, niin se tuntuu täysin riittämättömälle, se tuntuu tavalliselle ja turhalle ja pienelle ja ei mitään semmoista, mitä voisi laittaa niin maailman tärkeimmän festivaalin ohjelmistoon. Ja sitten aina päätyi kirjoittamaan jotain ikään kuin kohti niitä odotuksia, kohti niinku muiden toiveita. Ja tämä prosessi kesti niinku aika kauan, että tavallaan niinku tiesi, mitä että näin ei voi tehdä, kuitenkin tavallaan koko ajan päätyi tekemään. Sitten tulikin sen aikoinen kuoppa, että alkoi olla vähän niinku epätoivoinen, että tästä ei tule mitään. Tässä mä otin apurahani loppuun, mutta en tule ikinä tekemään mitään valmista elokuvaa ja jotenkin vitutti sen koko puheen, mitä sitten ihan välillä huomasi, että niin kuin edelleen niin mitä se ympärillä oli. Onneksi ei sitten alkoi tulee muita uusia toivoja, koska se kesti kauan, niin sanoi mitään aikaisemmin. Sitten mä tutustuin tähän Ollimäen tarinaan, oikeastaan kyllä katsoin näytelmään, koska Ollista tämä on vähän se tarina inspiroiva. Mutta se ei ollut ollenkaan niin kuin Ollista, se oli ajatunut ihan niin muille teille se näytelmä. Mutta sitten mä sen sieltä lähtiessä, niin mä mietin, koska tämä henkilö on ollut tuttu, niin kuin, tai tässä tarina ja jotain sitä tiesin, mietin, että toi on kyllä niin paska näytelmä, että miten ne on niin päätynyt tuollaiseen luokseen, että jos mä tekisin tästä näytelmän, koska mä olen myös teatteria, niin mitä mä tekisin tästä näin. Sitten mä pyörittelin sitä, luin niin Ollin elämäkertaa ja mulla oli kaikki ne muut synkät. Vakava eurooppalaisen parielokuvan käsiksi siellä kesken työhuoneella, mutta se täällä oli kiinnostaa. Mä kävin katsomassa elokuva-arkistolla, mä huomasin, että oli tehty sellainen dokkari tästä Ollin valmistautumisesta siihen matsiin. Mun nimittäinen dokumentti, jossa sitä seurattiin niin pari viikon ajan. Ja mä olin jo lukenut ja sitten muistaisin, että mä olin jo Ollilta. Oliko haastattelu ja niitä? En muista, mutta minulla oli kuitenkin se, niin muista, mutta niin näytteli niin hienosti, että se Jarkko näytteleminen on näytteellisä. Ja sitten siinä oli leikatassa, sitten piti vähän hakea sitä nyt valassa. Ja Jarkko oli kaikki niin hauskimmat jutut, semmoiset niin jutut, missä sit se näytteleminen alkoi näkyä, niin ne ei leikata pois, koska se oli jotenkin se oli niin tulien tunnurista se omainen näyttelijä. Se on tosi hyvä. Ja siitä sitten innostuttiin oikeastaan, että tämä on se suunta, mihin me halutaan mennä vielä voimakkaammin, niin amatöörikästi, niin vielä voimakkaammin sinne niin
ihmisten keskellä ja myös neljän ruuhkassa metroaseman kuvaaminen ja erilaisissa kaupoissa ja muissa kuvaaminen tai bussissa, niin se oli niin kuin paljon helpompaa kuin mitä me oletettiin. Ja sitten se oli ihanaa, että se, siellä oli aina niin kuin elämää niissä paikoissa, mihin mentiin. Ne ei ollut sellaisia kankeita avustajaroolisuorituksia, joissa henkilö kävelee niin käskystä vaan poikki. Niin helppoa kävely meille onkin, niin sitten elokuvassa, kun kuvataan, niin usein näkee, että sielläkin jopa kävely on vähän kömmelä. Ja sitten se loppu taulukauppia oli sitten kokonaan amatöörikästingillä kokonaan niin kuin lokaatiossa tehty elokuva. Ja sitten päästään varsinaiseen aiheeseen, eli sitten tähän hyvään mieheen. Ja siinä olikin sitten semmoinen ongelma, kun koettiin, että me osataan niin kuin tämä juttu, että me osataan ottaa niin kuin löytää oikeita henkilöitä. Me osataan niin kuin sekä kuvata että ohjata heitä niin, että me saadaan se tavallaan näyttämään oikealta eikä huonompi näyttämiseltä. Ja me tykätään niin kuin siitä, että me ei niin kuin lavasteta sitä todellisuutta, jota me kuvataan, vaan me pyritään löytämään sitä todellisuutta niin kuin oikeista paikoista ja semmoista niin kuin poettista realismia, niin kuin ranskalaiset 20-luvulla nimes, niin osattiin niin käyttää hyväksi sitä arkipäiväisyyden ja semmoisen niin kuin arkisten paikkojen runollisuutta ja moni-ilmeisyyttä, että sitä niin kuin, siitä saatiin semmoista niin kuin käyttötavaraa meidän elokuvallisuudelle. Että se ei ole aina niin kuin meidän mielikuvitus, joka me sitten niin kuin rakennetaan sinne lavasteista ja näyttelijöiden näyttelijöiden. Mutta sitten mä sain tuosta hymyilöisestä viestikäisestä, että tässä ensimmäinen kysymys on, että miten alkuidea syntyi, niin siellä joudun palata siihen ennen elokuvaa, ennen sitä ideaa, koska kaikki maailmassa aina kaikki liittyy kaikkeen. Niin. Tämä taulukauppia sai hirveän hyvän niin vastaanoton ja sitten se palkittiin Tannisen elokuvaikuvuus opiskelijasarjan parhaana elokuvana. Ja siinä osittain se pääpalkinto on, tai osa palkinnosta on se, että ne lupaa ensi-iltapaikan siinä heidän virallisessa ohjelmistossa ekalla pitkällä kauppailla. Ja se oli niin kuin, tietenkin aivan mahtava tilaisuus. Tuntui silleen, että hei, ihan sama mitä tekee, niin me näyttää, että siellä päästään sinne taas. Ja mahtavaa. Mutta sit mä tulin niin kuin kotiin ja se vähän alkoi innostua sinne laantua ja oikeasti piti alkaa sitten tekemään sitä leffaa ja mä olin saanut hyvät apurahat ja muut tavallaan just sieltä taulukauppia ja aiempien töiden niin kuin kustannuksella ja ansiosta ja sitten monissa lehdissä povattiin niin kuin melkein joka vuosi joku ohjaaja nostetaan tulevaksi Suomen elokuvan toivoksi. Näin ja sitten se oli niin kuin samaan aikaan, kun se olikin niin imartelevaa, mutta sitten siitä alkoi tulemaan semmoinen kauhean ansa, että nyt pitäisi lunastaa kaikki nämä odotukset, joita ikään kuin on tahtomatta niin kuin luonut tai että niitä tuntuu niin kuin olevan. Ja ei niitä mielellään halua niin alaskaan ampua, koska tietenkin haluaa olla tulevaisuuden toivo. Mutta se aiheutti sille käsikirjoittamiselle sitten semmoisen niin kuin ongelman, että mä en enää niin kuin, vaikka se taulukauppakin oli mun mielestä niin onnistunut lopputyö, niin mä en itse ollut sitten kauhean innoissa. Mä koin, että me niin kuin menettiin sinne jotain. Se oli aika synkkä, se piti olla komedia, mutta sitten tuli silleen, että osa mielestä on ihan saatanan synkkä ja osa pitää sitten edelleen komediana ja, tai näkee siinä myös hauskuutta tai huumoria. Mutta mä en ollut silleen niin vakuuttunut siitä, että mä olisin halunnut jatkaa puhtaasti sillä tiellä. Mutta sitten kuitenkin se isoin ansio oli tullut sillä elokuvalla, niin sitten mä koin, että mitäs nyt, jatkanko mä tohon suuntaan, koska sieltä tuli tavallaan kehuja vai
vai pitäisikö mun nyt miettiä niin jotain, mitä mä niin kuin oikeasti itse haluan ja minkä että mä nyt tätä alun perin tein. Ja silloin oli vielä se taulukauppia osui semmoisen aikaan, että oikeastaan se ja sen jälkeen tuli hirveästi semmoisia samanhenkisiä elokuvia. Jos tiedät semmoiset belgialaiset Darden veljekset, niin niiden elokuvien, ne oli aivan mahtavia elokuvia, mutta niistä matkittiin usein sitä muuta kieltä tosi vahvasti, joka oli just tämmöistä ja fiktion välimaastoa, joka on siis äärimmäisen kiinnostava aihe, mutta se on niinku sitten siitä tuli vähän semmoinen niin tyyli. Se oikeastaan se asia, että ei, se ei enää ollut tavallaan niin sisältöä, vaan se oli vaan semmoinen ulkoinen kuori tapa tehdä asioita. Ja ne ei oikeasti ollut käsitellyt sitä yhteiskuntaa tai ihmisiä niin syvältä kuin mitä ne Darden-veljestä ja elokuvaa. Mulle tuli myös vähän semmoinen niin vastareaktio, että ei vittu, nyt tää on tämmöinen niin trendijuttu ja näin. Että mä en niin haluaisi tehdä tätä nyt oikeasti jotain niin muuta. Ja sitten kirjoitin itselleni niin kyllä, jos kirjoitan hauska elokuva. Ja sitten kun rupesin kirjoittamaan samaan, mitä mä tein, niin ne kaikki ne pelot ne tavallaan niin kuin oli siellä taustalla ja sitten jotenkin se ajatus siitä kaunisen ensi-illasta, mikä oli ollut siellä hieno, niin sitä oli tullut kauhean mörkö. Että on niin kuin tavallaan pöytä katettu ja sitten sä tuot sinne niin näytettäväksi jotain ja sitten se joku sellainen niin kuin tässä tämä nyt on. Niin kuin taulu, jota olet odottaneet 5 vuotta. Ja vaikka sitä kuinka ajattelee, että tätä ei saa miettiä, täytyy vaan tehdä itsestä käsin, niin kuin aina täytyy tehdä. Että nämä on ilmiselviä totuuksia. Nämä on mantroja, joka lukee jokaisen käsisoppaan alussa. Ja se on ainut tapa oikeasti työskennellä ja olla persoonallinen ja onkin työskennellä itseänsä kautta. Ei niin, että pyrkii olemaan persoonallinen. Mutta sitten siinä on se hankaluus, että kun yrittää kirjoittaa jotain heti niin persoonallista, niin se tuntuu täysin riittämättömälle ja se tuntuu tavalliselle ja turhalle ja pienelle ja ei mitään semmoista, mitä voisi laittaa niin maailman tärkeimmän festivaalin ohjelmistoon. Ja sitten aina päätyi kirjoittamaan jotain ikään kuin kohti niitä odotuksia, kohti niin kuin muiden toiveita. Ja tämä prosessi kesti niin kuin aika kauan, että tavallaan niin kuin tiesi, mitä, että näin ei voi tehdä, kuitenkin tavallaan koko ajan päätä tekemään. Niin, ja sitten tuli missä ne aikoinen kuoppa, että alkoi olla vähän niin epätoivoinen, että tästä ei tule mitään. Että oli, tässä mä otin apurahani loppuun, mutta en tule ikinä tekemään mitään valmista elokuvaa ja jotenkin vitutti sen koko puheen, mitä sitten ihan välillä huomasi, että niin edelleen kuin mitä se ympärillä oli. Onneksi ei sitten alkoi tulee muita uusia toivoja, koska se kesti kauan, niin sanoi mitä aikaisemmin. Sitten mä tutustuin tähän Ollimäen tarinaan oikeastaan kyllä katsoin näytelmään, koska Ollista tämä on vähän se tarina inspiroiva. Mutta se ei ollut ollenkaan niin kuin Ollista, se oli ajatellut ihan niin muille teille se näytelmä. Mutta sitten mä sen sieltä lähtiessä, niin mä mietin, koska tämä henkilö on minulle tuttu, niin kuin, tai tässä tarina ja jotain sitä. Tiesin, mietin, että toi on kyllä niin kuin niin paska näytelmä, että miten ne on niin päätynyt tuommoiseen luokseen, että jos mä tekisin tästä näytelmän, jos mä olen myös teatteria, niin mitä mä tekisin tästä näin. Sitten mä pyörittelin sitä, luin niin Ollin elämänkertaa ja mulla oli kaikki ne muut synkät vakava eurooppalaiset pariluokkaa käsikset siellä kesken työhuoneella, mutta se täällä niin kuin kiinnostaa. Ja mä kävin katsomassa elokuva-arkistoa, mä huomasin, että oli tehty sellainen dokkari tästä Ollin valmistautumisesta siihen matsiin. Mun nimittäinen dokumentti, jossa sitä seurattiin niin pari viikon ajan. Ja mä olin jo lukenut ja sitten muistin, että olikohan mä jo Ollilta haastattelu ja niitä.
en muista, mutta mulla oli kuitenkin se, niin oli jo tieto siitä, että miten se oli koki sen maailmanmestaruusottelun. Ja mua niin nauratti se, koska ne tavallaan ne ajatukset ja sen käytös siinä ennen ottelua oli hyvin samankaltainen kuin mitä oli itse käynyt läpi siitä niin koko ajan. Se, että annetaan kuntotarjottelijoille niin täydellinen mahdollisuus ja sitten vaan se, että en mä halua niin viekää se pois, koska pelottaa ja tavallaan niin se. Muut näkee tavallaan sen, että tästä tulee nyt jotain mahtavaa ja itse näkee sen oikeastaan sen potentiaalisen katastrofin siinä. Ja oliko se tosi usein niin kuin erilaisissa haastatteluissa, se aina väisti sitä kysymystä, kun sitä kysyttiin. No, mikä poimittiin elokuvaankin se, että pelottaa tai että tulee sanottuna, että ei ainakaan huonolle häviä. Tai sitten sanottuna, että miten sitten tämän. Se oli yksi aiempi matsi, mutta kuitenkin samankaltainen tilanne, että hehkuteltiin sen ympärillä, että se oli noissa Euroopan mestaruusotteluun, niin sitten siitä kysyttiin, että no mites Amerikka, kiinnostaako Amerikka? Ja sitten sehän on elokuvan tekijälle jatkuvasti esittää kysymys, että milloin Hollywoodia? Ja sitten se oli sanoi siinä, että katsotaan tämä Eurooppa ensin. Ja se niin kuin jatkuvasti tavallaan löi niitä odotuksia alas, ja mä koin, että se oli hyvin samankaltainen semmoinen. Ja osittain huumorilla, mutta sitten mä itsekkäästi ajattelin, että siellä varmaan on samankaltaisia niin kuin pelkotiloja ja jotenkin semmoista niin kuin halua sanoutua irti niin kuin muiden ihmisten odotuksista ja tavallaan elää sitä elämää kuitenkin niiden niin kuin omien intressejä ja ihan sen niin kuin oman maan mukaan. Ne on koin niin kuin vahvaa samaistumista tietenkin siihen niin kuin Ollin hahmo. Sitten katson tämän dokkari, missä seurataan sitä valmistautumista. Ja totta kai, kun se tehdään sitä dokkaria, se oli siis silloin TV:stä tuli, et liveenä tullut tietenkään mitään, että sitten tämmöiset niin kun jutut saatu pyöriä leffateatterissa. Ja sitten piti nyrkkeily on tietenkin ollut ihan 1800-luvun lopulta asti, se on ollut niin elokuvassa. Elokuvallinen naihe ja sitten tästä näin Teiti Särkkä, vanha Suomen filmin johtaja, näki mahdollisuuden niin hienoon elokuvaan, suomalainen mies voittaa maailmanmestaruuden ja sitten tehdään tämmöinen niin valmistautumisjuttu, seurataan sitä pari viikkoa ja sitten se loppuu siihen otteluun ja mahdollisesti siihen Ollin voittoon. Niin se koko sävy, millä ne seuraa sitä Ollin matkaa siinä dokkarissa, niin siinä koko ajan piirretään niin sankarin kuvaa. Ja sitten niillä on niitä sponsoreita ja kaikkia tämmöisiä niin matkalla mestariksi mainoksia ja muita. Ja sitten kun näki tämän dokkarin tietäen, että se oli vihatta kaikkea. Ja sitten se esiintyy siinä dokkarissa kuitenkin yrittää pitää sitä niin kuin annettua roolia yhdessä. Tämä oli minusta tosi hauska, koska tajusin, että on niin elokuvallinen niin asetelma, että ei tästä kannata tehdä näytelmää, vaan tästä pitää tehdä elokuvaa. Ja sitten Jarkko Lahelle, joka alun perin oli sen Ollimäki näytelmän tilanne, joka oli suuri Ollimäki fani ja vähän pettynyt siihen näytelmään, niin soitin sille ihan ensimmäisenä, että kiinnostaisiko sitä tehdä se rooli, se oli myös tosi lyhyt jätkä, että kiinnostaisiko sitä tehdä tästä elokuvaa. Ja sitten tietenkin kiinnosti ja Jarkko aloitti silloin jo nyrkkeilyn ja sitten oli niin innoissaan siitä, että kun itse kirjoitti sitä, niin se niin mukavasti piti yllä sitä kipinää, että aina kun itsellä epätoivo laantua, niin Jarkko oli kuitenkin silleen, niin käynyt jo puoli vuotta tai vuoden treenaamassa nyrkkeilyä, niin sitten vähän, että okei, nyt mä en voi jättää tätä kesken. Että niin tämä juna menee. Ja eli pitkä sepustus siihen, miten alkuidea syntyi, mutta se oli niin kuin se oli silleen hyvä matchi, että se niin kuin tämä tarina, joka on todellisuuteen perustuva ja hyvin lähellä se, että noin se menikin, niin se osui niin tavallaan niin lähelle sitä omaa tilannetta, että se oli niin helppo samaistus, mä koin,
nyt mä pääsen niin kuin ottaa etäisyyttä tähän omaan tuskaiseen tilanteeseen ja nauramaan sille niin kuin ongelmalle, joka oli tosi typerä ongelma. Niin, ja tavallaan sen, että, se, että tämä nyt ei kerro niin kuin minusta tai näin, mutta mä pystyn kuitenkin tavallaan käyttämään kokonaan sitä niin kuin aineistoa, niitä tunteita ja niitä tavallaan pelkoja ja niitä, mitä mulla oli. Ja mitä mä väistämättä kelasin aina, kun mä kirjoitin, niin nyt mä pystyn niitä tavallaan niin kuin katsoa vähän etäämmältä, sijoittaa ne johonkin toiseen aikaan, toiseen ympyrään ja lajiin ja sitä kautta niin kuin nauramaan sille koko mielettömyydelle, mitä tämä show businesskin on ja mitä nyrkkeillä on se show business. Hyvin samankaltaiset niin kuin lainalaisuudet siinä on, niin varmaan osa syy, miksi sitä tehdään niin paljon, että elokuvan tekijät kokee. Se ikään kuin allegoria on siellä aina olemassa, että loppuviimein siellä sitten ollaan niin kuin yksin kehässä ja hirveästi rahaa kiinni ja iso mahdollisuus, että tuntaan tulee. Käsikirjoitusprosessi oli sitten ei mikään niin tavallaan, vaikka toi tuntui niin, että no niin, että mahtavaa, tästä lähtee tässä kaikki pohjilla, niin se oli sitten semmoinen, niin kuin on aina, että se on niin sekä innostumisen hetkiä ja kaikki menee hyvin ja sitten tulee väkisinkin niitä kuoppia ja tavallaan missä sitten oikeasti sitä niin juttua punnitaan ja sitten niin, ja sieltä täytyy sitten aina nousta tai sitten jossain kohtaa jättää se sinne ja ottaa uusi. Mutta että käsikirjoitusprosessi on aina kaikkien taiteellisten taiden prosessi on niin kuin, ihan niin kuin ylä-alamäkeä. Hyvin semmoinen niin maalis-depressiivinen huone. Siinä auttaa sitten, että on ihmisiä ympärillä, jotka tavallaan niin kuin pakottaa ja sitten toisaalta nostaa. Ja käsikirjoittaminen varsinkin se on niin kuin kaikista yksinäisin vaihennäisin. Se on silleen se on niin tosi hyvä, että löytää jonkun partnerin tai löytää tuottajan tai semmoisen, joka oikeasti niin kuin antaa niitä voimia silloin, kun on niin kuin, vähän heikommilla tai sitten myös asettaa deadlineja, että asioita oikeasti tulee tehtyä. Mä itse kirjoitin tätä aika pitkään, mutta sitten oli huvittavaa myös, että mä olin halunnut tehdä hauskan elokuvan. Mä koin, että tässä on sille kehys. Ja tavallaan, niin, että mä pystyn nyt nauraa tälle omalle tilanteelle. Mutta silti kun mä sitä itsekseen kirjoitin, niin se oli koko ajan tosi synkkää. Ja sit se oli, kun mä työskentelen niin työhuoneen kellarissa, että se on kaksi semmoista ikkunaa. Ja se näyttää vähän niin kuin pukuhuoneelle. Niin sit siihen muodostui tosi monta semmoista kohtausta, jossa se niin kuin Olli on pukuhuoneessa yksi. Ja yrittää tuijottaa sieltä ikkunasta tälleen näin, että tuolla se maailma on, tuolla se elämä on. Näitä niin kuin silloin kirjoittamista ei tajunnut, mutta sitten kun luki, niin sitten tajus vaan, että ei vittu, että tämä on sitä samaa luukkia mikä päällä. Ja noin se niin kuin menee, että oikeasti jos haluaa kirjoittaa hauskan elokuvan, niin kannattaa pitää huoli siitä, että itsellä huumoritaito riittää. Että elämä on tavallaan semmoisessa kantimissa, että se niin kuin huumori riittää. Että usein etäisyys aika auttaa siihen. Jonka takia se niin just tällä hetkellä oleva tilanne ei välttämättä ole niin kaikista paras kirjoittamiselle, koska sitä on vähän sokea, sitä on vähän niin suhteellisuuden taju ja huumorin taju kateista. Ja tässäkin oli kulunut jonkun verran aikaa sitten tavallaan niin synkimmistä vesistä. Mutta ei se niin kuin tavallaan se ei sieltä kuopasta nousut ennen kuin sitten tuottaja sanoi, että nyt tarvitaan, tai varmaan kysyi se jotenkin nätistä, että tarvitsitko sä jonkun toisen kirjoittamaan. Ja sitten mä kysyin Ylvähden Mikko, joka oli mun opiskelukaveri, ja me oltiin joskus puhuttu vähän samankaltaisesta elokuva-ideasta, joka perustui sinun pihän heittäjään, että se oli sellainen erittäin arvostettu elokuva, mutta se oli niin. Siinä oli jotain samankaltaisuutta ja sitten Mikko tuli mukaan, kirjoitti ensimmäisen version itse. Ja se oli tavallaan se oli hankalaa mulle oli antaa se käsikirjoitus pois omista käsistä, koska niin kuin,
monet sanoivat, että vähän kuin antaisi lapseen jonkun toisen, niin kasvatettavaksi. Mutta sitten luotin Mikkoon ja sitten sieltä tuli sellainen aivan hirveä eka versio, joka ei vastannut ollenkaan käsitystä. Mutta sitten juteltiin yhdessä tuottajan ja Mikon ja Funkan ja tavallaan löydettiin taas vähän enemmän sitä omaa yhteistä näkemystä. Ja sitten sieltä pikkuhiljaa niin ne näkemykset löytyy, mutta ei se koskaan niin mene niin mitenkään suoraan sinne maailmaan. Että siellä on hirveästi hakemista. Sitten me oltiin myös semmoisessa, mitkä on tosi hyviä erilaiset workshopit, että niiden myötä tulee, jos ei ole tuottajaa, niin niiden myötä tulee niin aikataulua ja vähän sitä niin tukiverkostoa. Ja niitä on tosi paljon, kannattaa niin googlailla. Muun muassa Torino Film Lab on hyvä. Siinä usein tarvitsee, niin kun siinä on jo jotain näyttöä niin tekemisistä, mutta me oltiin siellä ja semmoinen saksalainen käsiseditori tai käsiskonsultti, mikä se onkaan, osoittautui meille tosi hyväksi. Sitten pikkuhiljaa kohti valmista ja viimeinen kohtaus kirjoitettiin hetkiä ennen sen kuvaamista. Se oli se ihan se loppukohta, sen dialogin kirjoitettiin siinä ennen sitä kohtausta. Et se oli niin. Me tiedettiin tavallaan se tunnelma, mihin me saatetaan sen elokuva, mutta me ei tiedetty vielä siihen ihan keinoja. Me oltiin tehty semmoista aika niin tunneskaalataan köyhää elokuvaa aina aiemmin, niin me pelättiin isoja tunteita ja niiden paisuttelua, mutta sitten tuossa kohtaa me oletettiin, että nyt me ollaan niin sen verran tämmöisessä niin romanttisessa maastossa tehty tätä elokuvaa, että nyt voidaan vähän vääntää niin kuin volaa, ettei nyt ihan yhteen toista, mutta kuitenkin sinne niin kuin lähelle kymppiä ja voidaan tehdä semmoinen niin kuin dialogi, että tämä elokuva kestää sen, että se ei ehkä mene niin. Käsikirjoitus oli pitkä ja missä vaiheessa elokuvan tyyli oli kuosissaan, niin se muotoutuu jonkun verran siinä niin tehdessä. Et varsinkin, niin kuin, jos aluksi puhuttiin tästä, että on tavallaan sellainen niin kuin iso rakennettu studioelokuva ja sitten toisaalla on sellainen, niin kuin, jos toisaalla on niin kuin dokumentti. Niin sitten se koko maasto siinä välissä on tietenkin meidän niin käytössä. Me ollaan siellä jossain niin dokumentin ja tähän niin rakennettu elokuvan välimaastossa ollut. Tässä elokuvassa sitten oikeastaan astuttiin sillä tavalla ulos sieltä meidän niin turvaympyrästä, että me tehtiin epokkia. Tämähän on kuvaajalle ja tuottajalle järkytys, että just se kaikki, mitä me oltiin opittu kaupunkilaisissa ja parissa lyhärissä ja kaukaoppiassa. Se koko sen tavallaan olemassa olevan maailman ja amatöörinäyttelijöiden hyödyntäminen. Niin meni periaatteessa roskiin, kun mä löysin tämän idean, että mä avaan tämän nyrkkeilyä, joka sijoittuu 60-luvulle. Eli se tarkoittaa sitä, että periaatteessa kaikki on jotenkin lavastettua. Mutta sitten toisaalta mä en halunnut niin pois siitä ikään kuin ihmisläheisestä ja semmoisesta kerronnasta. Sitten ratkaisu oli etukäteen ennen niin kuin elokuvia, niin me tyylillisesti puhuttiin siitä, että me voitaisiin säilyttää se käsivarakuvaus, tehdä se enemmän semmoista niin kuin 60-luvun cinema-verite tai direct cinema-tyyppistä niin kuin dokkaria, missä mentiin, tuli 60-luvun kamerat, niin sitten mentiin niin kuin henkilöiden perässä ja seurattiin tavallaan niin kuin, mitähän se nyt niin kuin, voisi sanoa ehkä nykydokkari jossain määrin siellä niin kuin syntyi, että oltiin sellainen niin kuin, siellä vaan puhuvia päitä ja sellaisia, vaan se oli niin kuin oikeasti kameran kanssa niin kuin henkilöiden perässä tilanteisiin menemistä. Ja silleen se sopii myös tämän, niin kuin meidän aikakauteen, että me tehdään ikään kuin dokkaria tästä jutusta. Ja lavastajan kanssa puhuttiin, että tehdään semmoisia setuppeja, joissa me voidaan niin kuin valot piilottaa ja jossa me voidaan niin kuin kuvata mahdollisimman niin kuin ulkona ja sisällä, joka luo sitä
autenttisuuden tunnetta oikeasta paikasta ja toisaalta on lähempänä sit sitä tekemistä, mitä me oltiin aina tehty, niin kuin silloin, kun ei ole vastattu. Ja sitten myös sama oli kuuluu ja maskintaan, että avustajat ja muut, niin otetaan silleen isosti tosi laaja alue haltuun ja pyöritään sieltä sitten sen toimen kanssa. Mustavalkoisuus tuli verrattain myöhään, se tuli sitten kesällä, elokuussa alkoi kuvaukset, niin kesällä kun me tehtiin erilaisia filmitestejä, niin haluttiin löytää sellainen filmimateriaali, mikä vastaa sitä meidän lopullista kuvaa, koska me oltiin koettu, että aina vaikka filmille kuvaisi, niin aina sen digitaalinen käsittely poistaa sitä filmin tekstureja, sitä filmin luonnetta sieltä. Ja me haluttiin pitää se digitaalinen jälkituotanto mahdollisimman köyhänä. Eli tarkoitus oli löytää materiaali, joka olisi heti valmista, heti sen näköistä, mitä me haluttaisiin. Niin testattiin eri värifilkkoja, eri leveyksiä, 3-12 ja 16 millistä, jopa 8 millistä kaikkea. Ja sitten ensin vaan väriä jo pelkästään. Ja sitten me otettiin värit pois semmoista 16 millisestä käännöfilmistä. Se on se jo negatiivia, koska positiivia ja diafilmiä, se näytti niin kuin, että ei vittu. Sehän täytyy olla mustavalkoinen ja me ei ole sanottu sitä kellekään rahoittajille, eikä kellekään yhteistuottajille, eikä kellekään. Ja mustavalkoisuus kyllä niin kuin, yleensä karttaa ihmisiä, sitä pidetään niin kuin, halpana tai sitä pidetään taideelokkana. Ja tai näin on ollut varsinkin niin kuin, 10-30 vuotta. Varmaan 80-90-luvun 2000-luvun alku oli niin mustavalkoinen. Tosi se koettiin halvaksi. Aikanaan se oli halvempaa materiaalia. Ja sitten myöhemmin se koettiin niin taideelokuvaksi. Nyt siitä on niin jo vähän päästä, että mustavalkoinen tulee jopa teatteriin. Ja onneksi emme kukaan ei ollut ajatellut, että tämä tulisi olemaan mikään yleisömenestys elokuvaa. Sitten se ajatus siitä mustavalkoisuudesta ei ollut niin katastrofaalinen. Vaan ajattelin, että tämä on pääsääntöisesti festivaalielokuva, jossa sitten se enemmän kuin artsuilu on hyväksyttävää. Pystyttiin tehdä se ja sitten testattiin vielä eri mustavalkomatskuja ja päätettiin käyttää semmoista Kodakin kääntö mustavalkofilmiä, joka on kontrastista, hyvin voimakas rakeista ja siinä oli oikeastaan semmoinen 60-luvun tuntu, että me koettiin monia paikkoja, joita me kuvattiin niin kuin digitaalisesti, kun edittiin kuvauspaikkoja, me koettiin, että näin, vaikka tämä rakennus on jostain 45-luvulta, niin tämä ei tunnu niin kuin vanhalle. Mutta sitten me kuvattiin tuolla materiaalilla niitä, niin yhtäkkiä kaikki alkoi näyttää vanhalla. Se auttoi meitä niin kuin todella paljon. Ja sitten se huoli siitä epokista oli oikeastaan niin kuin pois. Ja me tiedettiin, että nämä ihmiset, nämä paikat, tällä materiaalin läpi kuvattu, niin me saadaan semmoinen 60-luvun tuntu, eikä meidän tarvitse koko ajan alleviivata tuomana siihen eteenpäin pienenkö 60-luvun vanhempaa materiaalia, rekvisiittaa ja muuta. Vaan voidaan keskittyä ihmisiin ja niiden välisiin katseisiin ja luottaa siihen, että kaikki mitä me näemme, niin katsoja olettaa, että se tapahtuu. Sitten täällä on seuraava kysymys, on ollut oletko näyttelijät tiedossa käsikirjoitusvaiheessa, niin kyllä Olli Jarkko oli tiedossa, oli pääosa henkilö jo vuodesta 2011, jolloin sain tämän idean. Ja se aloitti saman tien treenaamaan nyrkkeilyä, koska haluttiin myös, että jos pitää nyrkkeilyä näytellä, niin sen täytyy osata niin hyvin kuin ikinä. Ja Olli oli vielä teknisesti taitava nyrkkeilyä, niin se oli niin kuin, sitä ei oteta niin kovin nopeasti haltuun. Mutta Jarkkoan tuskin kuvitteli, että käsikirjoittamisessa menee niin kuin 4 vuotta ja sitten se kyselee, että koska kuvataan ja koko ajan jatkoi sitä nyrkkeilyä ja
kävi ottamassa kaksi nyrkkeilymatsia, hävisi ne molemmat ja tota, itse sanoi, että hän niinku roolin takia hävisi ne, mutta paikan päällä olleen. Ei se enää, ei kunto riittää. Mutta kuitenkin se oli tosi hyvä, että se tuli rotiini siihen nyrkkeilyyn, tavallaan kaikki se oli niin vahva, että sen ei tarvinnut näytellä nyrkkeilijää, vaan se pystyi näytellä niin ihmistä, joka on nyrkkeilijä. Että tavallaan se on usein niin ongelma, että jos hypätään erikoisammattiin, niin näyttelijä alkaa näytellä niin sitä ammattia, eikä sitä ihmistä, joka on siinä ammatissa. Niin sitten sille henkilöstä tulee helposti vähän kauppeita. Koskee myös käsikirjoitusta, että muistakaa, ammatit on vaan ammattia. Ja Oona ja Käkä tuli sitten myöhemmin, Käkä ei Eromilalla tuli myöhemmin mukaan. Oona aiemmin ja sitten Eero vähän myöhemmin, ja se oikeastaan molempiin rooleihin niin me koikkuvattiin paljon muitakin henkilöitä, mutta nämä olivat ehkä niin ekat vaihtoehdot ja sitten loppuimme niihin. Päädyttiin. Ja silloin hyvää oli se, että nämä selvästi on kaikki tosi hyviä näyttelijöitä, niin niiden dynamiikka niin periaatteessa keskenään siviilielämässä. Ja tämä oli jotain sellaista, mikä me oltiin opittu aiemmin työskennellä niin amatööreiden kanssa oikeassa maailmassa. On se, että kamera näkee tavallaan semmoisia niin kuin näkymättömiä totuuksia. Ja semmoiset niin kuin henkilöiden väliin, niin ne oikeasti tulee, että jos täytyy olla niin kuin rakastunut pari, mutta näyttelijöillä ei synkkaa ollenkaan, että väleissä ei ole niin minkäänlaista kemiaa, niin se ei toimi. Ja kerta kaikkiaan se, niin kuin sitä ei voi valehdella. Se ikään kuin näkymätön kemia, joka näkyy semmoisissa pienissä sitten niin kuin katsojen nuansseissa miten toinen reagoi tai miten toinen katsoo toista, niin jos ei sitä niin ole sinne päinkään, niin niitä asioita on niin todella vaikea näytellä. Tulee vähän sellaista väkinäistä. Ja tässä oli hauska se, että niin kuin Jarkko ja Oona eivät ole niin kuin varsinaisesti rakastuneita, mutta ne olivat hyviä kavereita ja niillä oli niin kuin samankaltainen huumori, että ne oli silleen, niin oli helppo kuvitella yhdessä. Ja sitten mä tunsin myös Oonan niin vuosien takaa, että se oli niin toinen tämän ratkaisuva pohjata. Oltiin yksi teatterikäsitys tehty yhdessä. Ja sitten Eero liittyi myös hauskasti tuohon niin komboon, että Eerolla ja Jarkolla oli pitkä historia. Ja Eerolla oli sit, niin näyttelijöitä ne oli vanhat kaverit, mutta Eero on niin Stadista. Ja Jarkko on Kokkolasta, että siinä on aina ollut sellainen niin pieni hankaus. Ja Oona on myös Kokkolasta. Ja Eero on kaikista kokeneen näistä näyttää, vaikka se on vähän Jarkkoa nuorempi, mutta se selkeästi kokeneen. Se oli tavallaan kokeneen, se oli niin kuin Stadista, ja se niin kuin tiesi, miten nämä hommat tehdään. Ja Jarkolle oli iso eka leffarooli, Oonalle eka leffarooli ikinä. Ja Oona oli myös niin kuin teatterikoulusta just valmistunut ja huvittavaa myös se, että Eeron isä on KOM-teatterin perustaja ja tavallaan Eero on kasvanut siinä KOM-teatterin ympäristössä ja Oona oli lipunmyyjä KOM-teatterissa. Ja myös tavallaan semmoisen niin kuin oli asioita, joilla me pystyttiin tavallaan niin kuin pelaamaan niin kuin todellisesta elämästä, että niin kuin me nauratti se, että Eero on ihana jätkä, mutta tavallaan tässä näin, se piti miettiä vähän sellaista niin kuin yläasemaa ottaa koko ajan siihen Oonaan, niin sitten se tavallaan, niin kuin, että no joku vittu lippumyyjä, joka täällä pyörii, niin näitä pystyi niin käyttämään hyödyksi. Se sitten niin loppuviimein ehkä, niin ne oli havitukselta hyvät hahmot, mutta niillä oli myös tämmöinen niin oikean elämän niin kuin dynamiikka, mitä tuli. Mikä oli sitten niin helppo laittaa siihen käyttötavaraa siihen rooliin. Ja sitten me heidän kanssa kirjoitettiin, joo.
Samoin kysyä aina. Mietitkö sä sitä, niin kun sä sanoit, että se meni aika lähelle sitä kuvausvaihettakin osa niin käsikirjoittamaan, niin mietitkö sä sinun se kirjoitusdialogia, että kenelle se, niin sä tiedät, että sun. Joo. Vai pystyykö dialogin kirjoittamaan ilman? No, kyllä se helpottaa, että sitä pystyy tietämään, että kelle se kirjoittaa. Sitten se pystyy myös, kun se kohtaus, että näkee jotenkin, että tuolla henkilö oli valittu. Mä en muista, milloin se niin kuin oli, mutta olisi varmaan niin kuin puoli vuotta ennen kuvauksia oli niin kuin heidän tiedossa. Ja niin sitten mä pystyn nähdä tavallaan niin kuin virittää niitä kohtauksia, samoja kohtauksia tiettyyn suuntaan, että nämä niin kuin tyypit tekee sen tällä tavalla. Ja niin kuin, sit esimerkiksi niin huumori on vaikka semmoinen, että sit se ei tarvitse olla niin ilmeistä, tai että se voi olla vähän niin kuin, se on niin kuin enemmän, sen pystyy kuvitella tilanne huumoriksi silloin, kun sä tiedät, ketkä ne henkilöt ovat, kun sä näet ne jo toimimassa siinä. Esimerkiksi se kohtaus siinä lehdistötilaisuuden jälkeen, missä Olli kertoo, että se luulee, että se on rakastunut. Ja sitten se Asko on sillä tavalla, että pärjääkö sä sen kanssa. Ja sitten mä niin kuin tiesin, että nämä henkilöt on ne, niin sitten mä niin kuin tuntuu, että mä täsmälleen sen kohtauksen niin kuin sen sävyn, se huumorin sävy, se tulee toimimaan tällä tavalla. Ja sitten, ja myös on siellä niin kuin Oona ja Jarko jotain niin pieniä läppiä, niin niitä pystyy paremmin kuvittamaan. Sitten myös näyttelijöiden kanssa luettiin käsistä läpi ja sen jälkeen tehtiin tiettyjä muutoksia. Jos oli kohtauksia, joita ei ymmärtänyt tai sitten oli, niin oli väärä tulkinta jostain muusta. Ja sitten sai tavallaan, niin ne pystyy samalla syventämään niitä omia hahmoja ja ymmärrystä siitä henkilöstä. Ja sitten toisaalta sä pystyt tarkemmin kirjoittamaan sitä sille henkilölle, sille näyttelijälle ja sille niin kuin teidän yhteiselle henkilölle, joka sitä väkisin muodostaa. Näyttelijäohjelmia ei ole koskaan pakottamista, vaan se niin kuin syntyy siinä niin kuin teidän välissä se lopullinen hahmo. Riikka on niin kuin Jarkko olisi tehnyt varmaan Ollista niin vähän sankarillisemman, vähän lujemman, vähän kovemman, ja sitten mä olisin tehnyt sitä ehkä vielä jopa vähän pehmeämmän, vähän hölmömmän. Ja sitten se oli hyvä tavalla, niin molemmat pitää niitä niin puoliaan, että se niin Jarkon hahmo olisi ollut niin kuin, ehkä niin kuin vähemmän jotenkin pidettävä henkilö, ja sitten se mun hahmo olisi ollut ehkä vähän epäuskottavaa, sitten kuitenkin kun se on oikeasti huippunyrkkeilijä, ettei se ole ihan niin kuin hölmö. Tai ei se hölmö ole väärä sana, mutta ei semmoinen vähän niin kuin, vähän semmoinen poissaika. Mutta se on tosi hyvä, että näyttelijät on tiedossa käsikirjoitusvaiheessa ja sitten kannattaa niinku luettaa. Niillä on tosi paljon hyviä kysymyksiä. Siihen on tarvinnut aina kaikissa töissä, että ne niinku näyttelijät oikeasti, kun ne alkaa miettiä, että miten ne näyttelee sen, niin ne tarvitsee yleensä aina joku motiivi. Ja sitten se motiivi, jos se on niinku käsikirjoittajan päästä lähtöisin, että sun täytyy tehdä näin, koska sitten tulee tällainen käänne ja se ei ole mahdollista, jos ei tämä henkilö toimi näin. Niin se on tavallaan huonosti kirjoitettu käsikirjoitus. On käsikirjoituksessa henkilöiden motiivit ja ne oikeastaan juonen käänteet pitäisi tulla sen henkilön toiminnasta käsi ja henkilön toiminta pitäisi tulla aina tavallaan jostain henkilön sisäisestä motivaatiosta käsi. Et hyvä kohtaus on semmoinen, niin kuin, ja yleisesti tuolla draamassa ydin on aina siellä jossain konfliktissa, niin hyvä kohtaus on semmoinen, missä on karrikoiden sanottu, mutta se pitää paikkaansa unohtamatta, tai ei saa unohtaa, että siitä olisi hyviä olemassa. Mutta henkilöllä on suunta, ja sitten sit tulee toinen henkilö, jolla on toinen suunta, ja sitten tulee konflikti. Ja sen henkilö, jota henkilöllä on joku suunta, niin sillä täytyy olla joku motiivi tehdä. Ne on aina ne, mitä näyttelijät kysyy, miksi tämä toimii tälleen, miksi tämä toimii näin. Ja jos sitten huomaa selittämänsä, että no koska myöhemmin, niin tietää, että edes hälytyskellot soida, että nyt ollaan tulossa. Se on ensiarvoisen tärkeää, se tavallaan. Myös tarinan dynamiikan kannalta, että siinä oikeasti, että siitä ei tule vaan sitä latteita, niin uutta päivää, niin siellä täytyy olla niin mitä voimakkaampia dynaamisia suuntia
loukkaampi motiivi, jolla henkilöitä on, niin yleensä se sitten saa voimakkaampia konflikteja ja voimakkaampaa niin raahaa. Sillä tavalla pystyy niin kuin hiomaan sitä kerrotaan ja sitten toisaalta, mihin se loppuviimeen tähtää, niin se tähtää siihen, että sitä, mitä me halutaan kertoa, niin sitä me pystytään tavallaan aina hiomaan kirkkaammaksi. Konfliktit ei voi olla mitä tahansa, vaan täytyy liittyä aina siihen teemaan, mitä me ollaan, mistä ollaan kertomassa. Kuinka on tuohon rakenteeseen päädyttiin? No, tämä oli Mitenhän päädyttiin siihen kirjoittamalla ja leikkaamalla? Elokuvassahan on, niin kuin, tämä on hyvä muistaa myös käsikirjoittajana ja oppia hyväksymään, että elokuvassa on, tämä ei ole oma sana, tämä on Bressonin semmoinen kultainen sääntö, että elokuvassa syntyy 3 kertaa. Ja syntyy siinä vaiheessa, kun se syntyy ideana päässä, ja sitten usein kun se kirjoittaa paperille, niin se kuolee. Että silloin se on vaan niin tekstiä. Ja sitten se täytyy uudelleen synnyttää siellä kuvauksissa henkiin näyttelijöiden avulla ja sitten sillä kameran katseella. Ja sitten sit kun se on taas materiaalia, kun se on vaan niitä niin tavallaan kohtauksia peräkkäin, niin sitten se on taas kuollutta materiaalia. Ja sitten viimeisen kerran se synnytetään henkiin leikatessa, jolloin ne kohtaukset laitetaan oikeaan järjestykseen oikein mittaisena. Ja joka kerta, ja tämä on se pointti, on se, että ne täytyy syntyä uudenlaisena. Että silloin kun syntyy se idea, niin täytyy ja sen kirjoittaa alas, niin täytyy hyväksyä se, että kun se kuvataan, niin se, sinne, se syntyy vähän erilaisena. Ja sitten kun se leikataan, niin se on taas uusi teos. Sikäli jos haluaa varmistaa lopputuloksen, niin kannattaa olla joku ohjaaja tai leikkaaja. Käsikirjoittajan on nyt pakko hyväksyä, että täytyy olla saatanakkaan käsikirjoittaja, että se säilyy tasan tarkkaan sellaisena kuin sen on itse ajatellut. Mutta mikä on hyvä on se, että sitä ei tarvitse ajatella, että sieltä syntyy vain jotain ihan muuta tai kauheata. On tietenkin ideana se, että sieltä syntyy jotain parempaa. Ja sen täytyy aina syntyä niin kuin parempaa. Se on tietenkin se ajatus. Ja usein se vaatii myös muutoksia. Et me itse varmaan meille niin kuin isoin juttu tuossa käsiksessä joku leffassa oli se, että vaikka on ikään kuin todellinen henkilö kyseessä, se on paljon kiinnostavaa tapahtumaa, niin mistä me kerrotaan? Mikä meitä kiinnostaa? Ja sen tavallaan niin kuin, tämä pätee niin kuin kirjoittaa sitten todellisesta elämästä tai hahmosta tai mistä tahansa, niin ydinjuttu kaikessa, mihin kaikki koko ajan käsikirjoituksessa pohjaa, niin on... Mun täytyy yrittää kääntää se, koska mä oon oppinut se vaan englannin. Mistä on kyse? Tehdään yhdessä se näin. Mistä tämä on niin kuin... Se englanninkielinen sana. No se on niin kuin, että... what is it more than anything else? Mitäs niin kuin oikeasti niin kuin... Sen takia se on niin kuin... Tuo on, että mistä siinä on kysymys enemmän kuin mistään muusta. Koska meillä on aina hirveästi vaihtoehtoja ja meillä on hirveästi ideoita. Mutta miten me tehdään sitä valintaa, miten me tehdään niin kysymys tuossa noin, millä perusteella me tehdään se valinta, että henkilö, joka täyttää kohta 80, jos hänestä tekee elokuvan, niin mitä me jätetään pois? Ja sitten täytyy palata tähän kysymykseen, että mistä me oikeasti kerrotaan. Olli Mäkihän ei ole niin kuin mikään teema tai se ei ole mikään aihe. Ikinä ei ole niin kuin, Minna Kant ei ole niin kuin kiinnostava henkilö, mutta ei se ole elokuvan aihe. Tai niin kuin Olavi Virta, joka on klassinen esimerkki
siitä, että tehdään semmoinen Wikipedia-elokuva, jossa vaan listataan sen henkilön elämänvaiheet. Mutta mistä se kertoo oikeasti? Mikä se niin kuin, mistä siinä on kyse enemmän kuin mistään muusta? Ja se on semmoinen, että kirjoittaa ja sitten tavallaan muokkaa sitä tekstiä, niin siihen täytyy aina palata, koska se on asia, mitä täytyy kirkastaa koko ajan. Se ei ole niin kuin video syntyy, niin se ei välttämättä ole selvää. Sitten toinen asia muuttuu, mutta tuohon täytyy palata, koska koko käsikirjoituksen kirjoittamisprosessi hakee sinne sitten käänteitä kohdalle tai mitä ikinä niin kuin, mitä käsikirjoitusoppaissa niin kuin annetaan tavallaan niin kuin hyvä käsikirjoituksen määreeksi. Niin mitään niitä vaihtoehtoja, sä et voi tehdä sitä ratkaisua, että mitä sä jätät pois tai mitä tässä täytyy olla, jos et sä tiedä, mistä sä oot kertomassa. Ja mistä sä, ja totta kai elokuva ei ole vaan niin kuin yksi asia, vaan siinä on niin kuin se laajempia teemoja, mutta mikä, mistä siinä on eniten kyse. Niin se on niin kuin koko ajan se runko, se on se pääasia, ja sitten muu voi olla sivulauseita. Että sitä täytyy saada, että se on semmoista niin kuin sillä tavalla elokuvaan, itse suhtaudun elokuvan kirjoittamiseen ja tekemiseen, niin kuin esseen kirjoittamiseen, että se on niin kuin joku asia kiinnostaa ja sitten sitä vaan niin kuin sitä ajatusta yrittää kirkastaa. Ja sitten tietenkin elokuvassa hakee sille elokuvallista muokkausta, mutta että se on niin kuin ajatuksen kirkastamista, se käsikirjoitustyöskentely. Niin. Ja sitten sen kohdalta tavallaan, niin kuin, jos sanotaan, että käännettyä tuolta sivulla 30 ja sitten jotain sivulla 60, elokuvahan on purettu silleen niin kuin klassinen alkukerronta semmoisiin ihan niin kuin sivukohtaisiin käänteisiin, mutta niistäkään ei ole mitään hyötyä, ellei sä tiedä, mistä sä oot kertomassa. Niin tällä tavalla, niin kuin, tällä tavalla se rakenne muotoutui. Et mä alkoin meille silleen, että okei, mä haluan kertoa Ollista tästä ottelusta ja sen valmistautumista siihen, koska meitä kiinnostaa se tavallaan se ristiriita henkilössä, josta luodaan sankaria, mutta se ei halua tavallaan sitä. Sitten tehdään sitä dokkaria, mutta se ei tavallaan, me ollaan koko ajan niin kuin ikään kuin se making of kamera sille dokkarille, joka näkee, mitä lavasteissa tapahtuu. Ja tämä ristiriita meitä niin kuin kiinnosti, se ulkoinen kuva, sankarin kuva ja sitten sen yksilön tavallaan niin kuin omat tuntemukset, haluaako se olla se, mitä se haluaa. Ja näistä niin kuin paineista ja näistä. Sitten aina kun luettiin sitä Ollista, niin tuli hirveän kiinnostavia juttuja. 57 se voitti Unkarissa amatöörien mestaruuden. Ja se oli semmoinen, niin kuin, tavallaan hänestä tuli niin kuin Suomessa tunnettu nyrkkeilijä. Ja sitten vuonna 60 se oli Rooma-olympialaiset ja sinne oli niin kuin sen oman painoluokkansa niin kuin selkeä mitalisuosikki, että se oli tavallaan niin kuin voittanut sen sarjan nyrkkeilijät ja sitten povattiin, että no, siinä on suomalainen niin varmaan yksi kultamitali sitten. Mutta sitten Olli oli työväenurheiluliiton jäsen ja täällä oli Suomen, oliko se sitten Vulva, mikä se oli niin kuin Suomen urheiluliitto, niin Suomessa ei haluttu, olihan kahteen jakautunut, mutta aikaa elettiin, Suomessa ei haluttu työväenurheilijoita, eli työväenurheiluliiton jäseniä ei haluttu olympiajoukkueeseen ollenkaan. Ja sitten perustettiin sinne Olympia 60 ryhmä, joka olisi ikään kuin sitoutumaton puolueellisesti, johon kaikki voisi niin kuin, lähteä mukaan, ja Ollin oma porukka Kokkolan Jymy irtautui Tullista ja liittyi Olympia 60 järjestöön. Olli erosi Jymystä ja perusti omaa Kokkolan työväenurheilijat ja liittyi takaisin tuonne Tulliin, koska hän oli niin vankkumattomasti vasemmistolainen, että hän halusi, koki, että häntä ei voida sivuttaa siinä urheilujoukkueessa. Ja se oli hänelle periaatteessa tärkeää, että hänen otetaan mukaan niin kuin nimenomaan työväenurheilijoiden jäsenenä. Se oli itsepäinen ja periaatteellinen henkilö. Ja tämä oli siis tosi kiinnostava niin kuin yhteiskunnallinen, poliittinen ja myös oli hahmosta kertova juttu. Ja siihen liittyi Kekkonen ja kaikki
Ja sitten niin oli siis tiputettiin joukkueesta, ei päässyt sinne. Mutta se tosi kiinnostava, mutta tästä nyt ei ollut sitten kuitenkaan kyse. Tavallaan niin alkoi menee spektaakkeliksi ja muut, niin me koettiin, että me katsotaan se henkilö, sen tavallaan se sellaiset pienet tavallaan mielen liikkeet, että jos me tuodaan sinne tämmöisiä näin isoja laajoja kuvioita. Ja sitten sit siellä oli tuosta suivaantuneena oli sitten ryhtyy ammattilaiseksi. Ja sitten se voitti vielä 64 ja se voitti vielä sitten Euroopan mestaruuden ammattilaisena. Et siellä olisi ollut periaatteessa, siellä olisi ollut sellainen tarinan kaari niin mestarista kuuluisuuteen sitten näiden vaikeuksien kautta ja tämän 62 vuoden MM-ottelun tappion kautta sitten 64 vuoden Euroopan mestaruuden voittoon. Ja sitten myös monet Ollin läheiset kysyi, että miksi, kun ne kuulivat, että me keskitytään tähän otteluun, minkä se hävisi. Niin kaikki kysyivät, että miksi te siitä niin kerrotte, että se siellä oli niin hieno ura ja monta voittoa. Niin jossain vaiheessa me oltiin varmistuttu siitä, että tämä on se, mikä meidän kiinnostaa. Ja tämä oli päivä, josta Olli sanoi myöhemmin, että se oli että kaikki muut olettaa, että se oli jotain kauheaa, mutta se oli hänen elämänsä onnellisin päivä. Ja meidän näkökulmalla me kerrotaan Ollin onnellisimmista päivistä. Me kerrotaan, mikä hänen kauttaan tavallaan, miten hän näkee onnen. Onko se niinku saavutuksia vai jotain niinku spektaakkeleita vai onko se jotain niinku omaa sisäistä rauhaa ja niin omaa ehtoista elämää. Ja onko se sitten ehkä sen tappion kautta saavuttiin. Sitten Ollinhan puhuttiin myös varmaan tuon MM-ottelun voittaminen olisi saattanut viedä se entistä syvemmälle siihen nyrkkeilymaailmaan, jossa oli paljon semmoisia asioita, niin kuin liikebisneksessä on, joka on niin tuhoisaa ja vittumaista ja hauskaa, erittäin hauskaa sille yleisölle. Mutta niin, tuohon rakenteeseen päädyttiin aikarakenteeseen sen kautta, että kirkastamalla palaamalla siihen kysymykseen, että mitä me halutaan kertoa. Hieno ikään kuin klassisempi elokuvan kaari, me oltaisiin saatu tuolta noin. Mutta ja tavallaan niin, mutta siitä ei ollut kyse. Ja sitten viimeisiä muutoksia tietenkin tehtiin vielä leikatessa, että me oli elokuvalle isoin. Kun me aloittiin kuvaukset, niin tämä elokuva alkoi siitä ekasta tiedotustilaisuudesta. Me ajattelin, että mennään heti niin kuin asiaan, kerrotaan, tämmöinen ottelu on tulossa. Lehdistön katse tavallaan, niin koko kansan katse siihen Olliin ja näin. Ja sitten lähdetään seuraamaan sitä niin huolimattaa sinne Perhoon ja Raijan luo ja muuta. Mutta se ei tuntunut hyvälle, koska sitten aina se elokuva, vaikka se oli hauska alku, siinä oli vielä semmoinen Eeli Saskilla niin kuin, ennen kuin kuva alkoi, niin sellainen hauska repliikki, mikä liittyy koko tähän niin kuin, elokuvan tekemiseen allegoriaan, niin se sanoi ääneen, että no niin, että se ihan rennosti vaan, mikä oli meidän niin viesti itseltämme tässä elokuvan tekemisessä. Mutta se joutui jättää pois, koska se aloitti aina nyrkkeilyelokuvan. Ja lupasi ikään kuin katsojille, että nyt tulee nyrkkeilyelokuva ja nyt me seurataan sitä matkaa sinne matsiin. Mutta koska me koettiin, että tämä ei ole nyrkkeilyelokuva, vaan me halutaan katsoa sitä niin kuin Ollin niin kuin henkilökohtaisempaa mielenmaisemaa, että me ei haluttu leimata tuoda sitä nyrkkeilyympäristöä eikä sitä ottelua eikä niitä siihen alkuun. Seurataan enemmän niin Ollia siinä niin omassa normaalissa ympäristössä ja sitten esittää se nyrkkeilymaailma ikään kuin semmoisena poikkeuksena. Niin se oli sitten niin loppuviimeen se isoin muutos. Muuten se noudattaa aika paljon käsikirjoituksia. Jotain kohtauksia sieltä on pois ja joku kohtaus on pois. Dialogin kirjoittaminen ja henkilöohjaus. Tuosta oikeastaan puhuttiinkin sitä
oli luetaan etukäteen ja jutellaan ja haetaan yhteisiä käsityksiä niistä henkilöistä, että sitten mennään kuvauksiin, niin siellä ei ruveta niinku ohjaamaan, vaan siellä oikeastaan tiedetään jo aika paljon, mitä tehdään. Henkilöt on tuttuja, niinku, siellä ei tule semmoisia, niinku, että miten sä noin näyttelet, niin, koska siellä on myöhäistä. Aika juoksee ja kaikki odottaa. Isot kysymykset täytyisi olla niinku ratkaistuna etukäteen. Niin harjoitteleminen on kuitenkin halvempaa. Harjoitteleminen on ehdottomasti halvempaa ja tota, se ei välttämättä vaadi muuta kuin vaan pöyä ja niin paperia ja sitten sitä luetaan läpi ja keskustellaan. Ja niin se on niin, mä oon kokenut, että se on niin ihan parasta. Elokuvassa muutenkin harjoittelu on sillä lailla hankalaa, että kun sit se näyttelminen on niin paljon kiinni, niin sitten lavasteissa ja muissa, että jos joudutaan olemaan ilman niitä, niin se on vähän niin kuin sit semmoista mimikkaa, että se menee helposti, se on vähän tyhmä näköistä sitä näyttelyä. Henkilöohjauksesta, se on iso loppu, puhutaan siitä vielä ruoan jälkeen. Ajankuvan vaatimukset, niistäkin puhuttiin, tietenkin haluttiin, että luoda se illuusio 60-luvusta. Ja tämä ajatus, että siitä, että se on illuusio, niin se on niin vapauttavaa, koska totta kai aina kun tekee epokkia, niin sitten tietää, että siellä on niitä nillittäjiä, jotka sanoo, että ei tuommoista autoa ollut silloin vielä. Tai ei niin noita veroja tai mitä ikinä. Niin totta kai niin tavallaan pyritään ottaa huomioon se, että kaikki olisi oikeasti niin kuin ne on. Mutta sitäkin tavallaan tärkeimpää on niin pyrkiä luomaan se illuusio siitä, että tämä tapahtuisi tuona aikana. Eihän näitä niin kuin näy, niin kuin, että se on huvittavaa, kun tästäkin tietenkin se tuli muun muassa eilisaskin autosta, kun me ei saatu semmoista Rambler Amerikaanaa, joka me haluttiin vaan vähän niin olisiko se ollut 63 vuoden malli. Ja sitten siitä niin joku lähetti tuotantoyhtiölle sähköposta, ettei tuommoista aasta, että oli tullut 63 vai 64 Helsinkiin. Niin sitten ei hänelle vastattu, mutta keskenään me mietittiin, että tajuskohan noin tarkkasilmäinen näyttelijä, että myöskään noin näyttelijät ei ole syntynyt 62, eikä se oikein ole, eikä se oikein raita. Että sehän on, se on illuusio tietenkin.